ihan ehkä koko keittiö. Okei, sä oot kyllästynyt siihen. Mä oon siihen kyllästynyt. Okei. No olohuone. Teillä on avara. Täällä on iso sohvaryhmä ja 2 telkkaria. Onko molemmille omat? No ei ole molemmille omat, että toinen on menossa pois. Okei, se on just matkailu. Kyllä. Kerros, täällä on myöskin taulu seinällä. Mikä on sen tarina? Se on mun äidin isän maalaama taulu ja se on oikeastaan varmaan ainut taulu, mitä on jäljellä mun ukin maalauksista. Okei. Ilman kehyksiä se siinä menee. Aivan. Sillä on varmaan aika paljon tunnella. On sillä. No, sitten nurkasta löytyy kissoja puuhamaa ja ilmeisesti Vellan kuva. Joo, se on Vellan 1-vuotiskuva. Se on todella hellyttävä. Tiedätkö, mitä nyt tehdään? Vedetään parit hämmerit ja välittäjälle. Hedelmätarhan alue on Salpankankaan kuntakeskuksen vieressä oleva asuinalue, kerrostaloja, koulut, päiväkodit, kuntakeskus muutaman 100 metrin päässä sekä